Silloin kun se eka kunnon traileri tuli tästä leffasta, eli joskus yli puoli vuotta sitten, niin oikeasti mun tuli niin, niin monta viestejä ja kommentteja, että Miro, tee niinku reaction video tosta. Ja mä oon silleen, että niinku, okei. Okay. Se tuli joskus niinku, joskus päivällä, mulla jotain menoa silloin, ja mä en jaksanut kuvaa sitä illalla, niin mä oon silleen, okei, okay, fine, että mä sitten katon sen seuraavana aamuna ja kuvaan sitten videon. Mut en mä pystynyt olemaan sitä iltaa katsomatta sitä. Niinku en mä pysty odottaa yön yli, en mä pysty nähdä sen trailerin. Ja en mä sit jaksanut niinku seuraavan aamun niinku kuvata sitä videoa ja teeskennellä, että mä en ollut mukaan nähnyt sitä aiemmin silleen. Oh, wow, Kylo Ren, oh my god, what? Mutta nyt uusi traileri on saapunut, mä oon odottanut tätä kuuta nousevaa. Ja tätä mä en oo vielä nähnyt niinku ollenkaan. Ja tää on niinku mun ensi reaktio ja mä oon hyvin innoissani. Et joo, let's get it. Noni, nyt lähtee. When I found you, I saw raw, untamed power. And beyond that, something truly special. Something inside me has always been there, but now it's awake and I need help. I've seen this raw strength only once before. It didn't scare me enough then. It does now. Die. Kill it. If you have to. That's the only way to become what you were meant to be. Shit. This is not going to go the way you think. Fulfill your destiny. I need someone to show me my place in all this. Okei. Okay. Okei, okay, mä en nyt aio mitään tuntia puhua tästä, mutta mä otan pari niinku mielenkiintoista juttua tosta. Tossa alussahan puhuu Snoke, kai, aika varmasti. Ja tota, se kuitenkin jättää vähän tulkinnan varaan, että puhuuko se niinku Kylo Renistä vai Reistä. Tota, etenkin kun se niinku myöhemmin se traileri näyttää, että Snoke tulee tapaamaan niinku Reyn, niin se voi hyvinkin olla, että se puhuu Reylle. Tota, joo, mitäs muut siinä oli? Kylo Ren on vetään sitä kunnon Starfighter-pärinää sieltä yli, ainakin ton mukaan näyttää siltä, että se yrittää miettiä, että tappaako se Leijan eli sen mutsin. Tietenkin voi olla, että on niinku leikattu silleen tahalleen harhaan johtavasti, mutta en tiedä, eikä se mene silleen. Luke näyttää vähän huolissaan siitä, että miten voimakas Rey on, I guess. Ja tota, ei ilmeisesti halua kouluttaa sitä vähän ehkä vastahakonen. Niin kuin oikeastaan siinä näkyikin jo siinä ekas niinku trailerissa, että mitä se Luke sanoi, että it's time for the Jedi to end. Jonka mä ymmärrän jotenkin silleen, että se näkee Jedeissä jotain niinku vikaa tälle. Ei silleen, että se olisi kääntynyt niinku pimeälle puolelle tietenkään, mutta siis että se vaan näkee, että ainakin, että siinä joku Jedien vanha malli ei toimi. Tai että niissä on vaan jotain. En mä tiedä, kai se varmaan selvii sen leffan aikana, mitä se mitä mieltä se on. Varmasti tulee menee sille, että se leffa alussa se on silleen, että se ei halua kouluttaa se leffan lopussa se niin kuin muuttaa mieltään todennäköisesti. Nähtiin eka kertaa Snoke silleen, että se on hologrammina. Tai no, kyllä se jotain kuvia on ollut netissä tälleen, mutta niin kuin, you know, tolleen.
Joo, on se edelleen aika ruma. Ja jotenkin se niinku näytti kiduttua vähän Rayta siinä. Ja jotenkin niinku toisaalta mä olisin halunnut nähdä niinku enemmän jotain juttuja, jotka olisi ollut vähän niinku silleen, ehkä vähän spoilaavia. Mut sit taas ne asiat, mitkä ne näytti, jotka vähän spoilaavia, niin mä olin silleen, okei, sun ei olisi tattu näyttää tota. Niinku just toi Snoke and Rain kohta. Ja sit toi, niin sit toi ihan vika kohta toi. Siis tääkin voi olla, että on leikattu niinku tahalleen tolleen, mutta ainakin niinku nopea katto, niin se ainakin näytti siltä, että ne olisi niinku ollut samassa ympäristössä. Et ne on oikeesti niinku siinä vierekkäin tässä, Rey ja Kylo Ren. No sen tausta tippuu jotain tommosia tulijuttuja, mutta tässä niinku tää valaisuus on aika samanlainen, mä uskon, että ne kyllä puhuu toisilleen. Niin tää vähän niinku spoilaa niinku, tietenkin siis joo, propsit siitä, että jos tää on niinku tahalleen tehty tälleen, ja sit se onkin leffasta ihan muuta, sit se on niinku okei, okay, cool. Mut jos tässä nyt oikeesti menee silleen, että niinku, siis ei sinänsä tule mitenkään hirveen yllätyksenä mulle, niinku että Kylo Ren voisi kääntyä niinku hyväksi. Mä aina mietin, että se on ihan mahdollista. Joskus mä vaan mietin, että se käyisi niin jännästi, että Kylo Renistä tulisi niinku hyvä ja Reistä tulisi paha. Mut ehkä niin tapahdu, mut tää ei nyt silleen tule mitenkään yllätyksenä. Mut se, että ne näin vahvasti kuitenkin viittaa siihen trailerissa, niin se on vähän silleen, okei, okay. Kun siis vaikka jossain leffassa on joku juttu, minkä sä niinku tiedät, että se tulee todennäköisesti tapahtumaan, tai usko, että se on hyvin mahdollista, niin silti ei oo kiva, että se näytetään niinku trailerissa. Vähän niinku sama juttu tossa Batman vs Supermanissa. Kyllä nyt kaikki ties, että kumpikaan ei tuu niinku tappaa niinku toista. Ja et, voiks tää fokusaa? Kyllä nyt kaikki niinku ties, että kumpikaan ei tuu tappaa toista. Ja et ne päätyy niinku samalle puolelle todennäköisesti. Mut se, että se näytetään siin niinku trailerissa, se on niinku vähän, okei, okay, ei. Mut niinku ne asiat, mitkä olisin halunnut nähdä tässä, jotka olisin vähän ollut silleen, että ne olisi niinku pilannut sen yllätyksen sit sen leffan aikana, ois kuitenkin ollut niinku Luke valomiekan kanssa, niinku I would have lost my shit, oikeesti. Siis voi olla, että se tulisi käyttää valomiekka koko aikaan. Se vaikuttaa nyt vähän tommoset episode 5 Yoda-hahmolta, et eikö se ei tule edes niinku käyttää valomiekkaa, mut jos se käyttää, niin ois ollut aika magee niinku nähä edes, etkö se niinku pistäisi päälle tätä, mä ois ollut ihan silleen. Siis sehän on kai varmistettu, että Leija ei tule olemaan episodi 9. No siis joo, sen näyttelijä Carrie Fisher kuoli, mut periaatteessa ne vois tehdä sen niinku CGI:lla. En nyt sit, se on tosi paljon, koska se on aika haastavaa, mut silleen niinku, että se kuitenkin olisi niinku elossa siinä ja olisi siinä niinku tekemässä jotain. Mut mä niin kai taisi varmistaa, että se ei tule olemaan siinä. Se tulee varmaan kuolemaan tässä. Tai se tulee joku tosi outo juttu, että joo, mä lähden johonkin muualle. Tai jotain. Varmaan tulee kuolemaan, mutta mun mielestä jotenkin niin cheap, jos oikeasti kuolee silleen, että Kylo Ren niinku tuhoaa sen aluksen jollain. Tai niinku ei. Etenkin jos vielä ton saman leffan aikana niin yrittää saada niinku Kylo Renin niinku hyvälle puolelle, niin mä en vaan näe sitä, että sit, niinku saman leffan aikaisin tappaa sen mutsin ja sit se on jossain vaiheessa, että okei, no. Kai mä voisinkin kääntyä tuonne light sidelle. Joo. Hei, mähän en yhtään miettinyt tätä. Mitä jos siinä Kylo Renin ja Rayn kohdassa niinku Rey on enemmän menossa niinku sinne niinku pahalle puolelle? En mä kyllä miettiä, se toimisi, kun sit tässä ei olisi niinku se menettäisi aika niinku tärkeän tosi niinku hyvis hahmon, eikä periaatteessa antaisi ketään takas. Sitten joku episodi 9 olisi vaan semmonen, että Luke ja Finn menee jollakin niinku killing spreelle ja tappaa vaan Snoken ja Rayn ja Kylo Renin. Joo. No mut joo, mä en pääs spekuloimaan, tosi innoissani tosta leffasta. Ja kertokaa te kommenteissa, että mitä mieltä te ootte. Jättäkää liikeä tälle videolle, jos tykkäsitte, ja menkää tilaa mun kanava. Jos te oot tehnyt niin, menkää myös tsekkaa mun somet. Ei siinä muuta, se on moro.